Hello kaikki ja tervetuloa Halloween-videoon. Mä oikeesti ite rakastan Halloweenia, koska mä tykkään pukeutua ihan sikana. Mulla on tänään tämmöset lepakkokorvat päällä. Ja sit mulla on lepakkosukkahousut, kattokaa nää. Näissä on tämmösiä lepakoita. Tässä videossa mä ajattelin arvostella teidän mun seuraajien Halloween-luukkeja ja annetaan 1–5 kurpitsaa. Ei tähtiä, vaan kurpitsaa, koska nyt on Halloween. Mä siis postasin mun IGC:n kuvia mun aikaisempien vuosien niin Halloween-luukeista. Mä oon muun muassa ollut tämmönen alien-tyyppi. Mulla oli myös semmonen niin pyssy mukana tollon. Sitten yhten vuoteen mä olin muumio. Mä siis otin vaan mun lakanan ja sit DIY-jasin siitä niinku muumioasun. Sitten mä oon myös ollut cheerleader. Se oli hauskaa. Mä olin yksin semmosissa Halloween-bileissä Oslossa. Ja sit viime vuonna mä olin vampyyri. Äänestäkää tonne kommentteihin noista 4 luukista, että mikä oli teidän lemppari. 1, 2, 3 vai 4. Ensimmäinen kuva. Okei, tässä on joku tämmönen Halloween-meikki. Miten tää oikein pitää? Tälleen. Ja sit siinä on maalattu tommonen niinku suu. Damaged. Tää on ihan hieno luukki. Ja tämmönen toimisi niinku viime hetken Halloween-luukkina. Kun tähän ei varmaan tarvii muuta kuin niinku meikki-juttuja. Tää ei todellakaan ole helppo tehdä, mutta on aika käytännöllinen Halloween-bileissä. Sit sä voit olla tällä koko ajan. 2,5/5 kurpitsaa. Mikä tää on? Oh my god, toi kalju on ihan väärän värinen. Se on ihan tommonen keltainen. Vitsi, näissä on niinku vauhtia näissä kuvissa. Mikä toi on? Mulla tulee mieleen vaan se Mr. Worldwide. Mikä on hauska? Hauska? Tää on ihan sairaan hauska. Onks toi piirtänyt sen niinku parran itselleen? Tää oli luova. Mä annan 4/5 tälle. Sitten löytyy mustiin pukeutunut Mimmi, jolla on tommonen pyssy. Silloin tommonen meikki, että sillä on niinku ammuttu tähän keskelle otsaa ilmeisesti. Tää on aika helppo. Tää on vähän silleen low effort. Ihan siisti, mut mä annan 2/5. Koska mä toivoisin, että tossa on vielä enemmän jotain. Hui! Oh my god, täällä on joku video, jonka pikkukuva näyttää tältä. Mä en tiedä, uskallanko mä kattoo tätä. Eihän tästä tuu jump scary. Ei tullut jump scary. Mut aika siisti. Siis tommonen pellepuku. Vitsi, mä pelkäisin, jos tämmönen tulisi oikeesti vastaan. Tästä mä annan oikeesti 5/5. Tässä on niinku nähty paljon vaivaa ja tää on oikeesti pelottava. Ihan hirveä. Muistaaksä sen ajan, kun oli jotain uutisia, että Pelle ei vaan jahtaa ihmisiä? Jotenkin hämärästi. Mutta onko se ollut joku oikein, että Pellet oli jotenkin murhannut jengiä? Joo. Hyi! Mä näen painajaisia siitä näköjään. Oi! Sitten on tämmönen, ootteko te couple vai kavereit? Kyllä te ootte couple, jos te ootte tolleen. Tää on It, se Pelle. Ja sitten on se, onko se tyttö, jolla on niinku keltainen takki päällä. Tää on niin söpö, mä rakastan semmosia couple-asuja. Oikeesti wow. Tästä puuttuu vaan se punainen ilmapallo. Sillä jos teillä olisi se, niin tälle mä antaisin sit niinku 5 kurpitsaa. Mut nyt mä joudun antaa vähän miinuspisteitä siitä. Mä tykkään ton Mimmin asusta enemmän kuin toi äijän. Mä oon tosi pahoillani. Mimmit muutenkin panostaa, musta tuntuu Halloweeniin enemmän. Se on aina silleen, että Mimmi haluaa olla joku merenneito. Ja sit se sen äijä, jonka kanssa se matchaa, on vaikka joku kala. Okei, kokonaisuudessaan mä annan tälle 4/5. Mä katsoin aluksi, että onks tää mä. Oh my god! Mä haluan pukeutua tolleen. Tuolla on tommoset mustat niinku siivet. Ja noin Halloween-bileet näyttää oikeesti niinku leijalta. Kutsukaa mut ensi kerralla messiin. Mä pöllin ton asun. Onks tuolla tommonen, näeks mä ihan väärin vai onks ton päällä semmonen, tiettekö te, enkelin kehä, mut vaan mustana? Enkeli ja niinku musta enkeli on vähän käytetty, mutta tää on hyvin toteutettu. Ja kyllä sun pitää nyt ainakin kerran elämässä pukeutua enkeliksi. Onks se muuten edes niinku juhlinut Halloweenia? Niin. Niin just sen takia. Mä en oo ikinä ollut enkeli, koska se on niin basic, mutta se on hyvä. Silti slay, et en mä voi sanoa mitään pahaa tästä. 3,5/5 kurpitsaa. Hyvännäköiset bileet. Seuraavaksi meillä on tämmönen leopardimimmi. Nyt trendaa kaikki leopardijutut, niin vitsi mäkin haluaisin testata tämmöstä meikkiä. Mun mielestä noi leopardipilkut näyttää ehkä vähän silleen hassulta. Mä en voi tuomita, koska mä en oo ikin kokeillut tehdä tolleen. Oi, täällä on toinen kuva. Mun mielestä siellä pitäisi olla semmosia pieniä pisteitä noitten leopardijuttujen välissä, niin sit ne ehkä vähän blendaantuisi vielä enemmän yhteen. Mutta tää on tosi helppo luukki niinku toteuttaa. Mä annan tälle 2/5 kurpitsaa.
Sitten meillä on taas Halloween-meikki. Tääkin on pelottava. Mä kaipaisin vielä jotain vähän niinku enemmän. Joku asuste tai joku vielä tähän lisäksi. Jotain ehkä päähän, ehkä joku kaulakoru. Joo, mä tarviin enemmän. Mä tarvitsisin vielä enemmän tähän luukkiin. Jotkut tietääkö vaikka piilarit tai huuliin jotain. Mä annan 1/5. Mä oon tosi pahoillani. Onks tää se sama mimmi kuin aikaisemmin? Joo, on muuten. Mä en muista paljon mä annoin viimeksi, mut nyt saa lisäpisteitä, koska tähän asuun kuuluu enemmän kuin vaan se käsijuttu. Mä en tiedä, onks tää jostain sarjasta tai jostain, mä en ainakaan tunnista. Sitten siinä lukee tolleen haha, niinku täällä jossain. Mut tää mimmi näyttää pelottavalta. Et jos mulla tulisi pimeällä vastaan tän näköinen mimmi, niin kyllä mua silleen pelottais. Jotenkin tämmönen, tiedättekö te, itse varma ja määrätietoisen näköinen. 4/5. Oi! Täällä on joku ihan junnu. Sekin on lepakko. Oh my god! Mutta toi söpö, kun on tommonen mekko, siinä on vähän liilaa. Siis mä rakastin pienen, kun oli semmosia mekkoja. Mulla oli ihan miljoona silleen prinsessamekkoa ja jotain Halloween-asuja just. Ja sit mä rakastin pukeutua. Ja edelleenkin mä rakastan pukeutua. Sä oot niin söpö, sä saat 5. Oh my god! Oh my god! Wow! Se on niin nätti. Tää on niinku pelottava, mut niinku nätti mimmi. Mä olisin halunnut nähdä tämän värillisen vielä. Mut tälleen tää näyttää niinku ihan ylikoolilta. Onks nää editoituja noi kimalteet? On varmaan. Mut toisaalta toi mun ensireaktio oli erilainen. Nyt kun mä katon tätä pidempään, niin mä oon kyllä nähnyt tän Halloween-lookin. Et onks tää sit niin uniikki, koska mä oon nähnyt ainakin 5 mimmiä, jotka on tehnyt tolleen. Tää on upea, mut mä annan 3,5/5 vaan sen takia, että mä oon nähnyt aikaisemminkin tämmösen. Oh my god! Joo, mun mielestä on kiva, kun äijät myös osallistuu Halloweeniin. Se on tosi hyvä juttu. Mä oon ihan varma, että tää äijä on ostanut jostain kaupasta semmosen, tiedätte, kitin, jossa on semmosia liitui. Niitä näyttää semmoiselta, että lähikaupassa on se pakkaus. Niin, lähikaupassa on se vaikka 5,50 maksava liitupakkaus Halloweenia varten. Tää on symppistä, että sä oot tehnyt tälleen. Oikein joku paita messiin, että se joku... Joo, hei, paita! Se tästä puuttu. 2,5/5. Oi! Ihana! So cute! Tää on just tämmönen äiti, ota musta kuva, mä oon menossa mun ala-asteen Halloween-diskoon. Se on liian söpö ollakseen tommonen niinku piru. Mut siis koulun diskot oli kyllä wild. Mä annan heti 5. Tää on kunnon panostus oikeesti. Tää on upea. Mäkin haluun tämmösen asun. Mistä sä oot löytänyt noin hyvän? Siis toi korsetti fittaa niin niinku täydellisesti. Mut sit ainoa huono puoli tässä on se, että sä joudut kantaa tätä ruusua mukana silleen koko illan. Mä muistan, kun mä olin se alien ja mulla oli semmonen pyssy mukana. Niin mua ärsytti, kun mulla oli toisessa kädessä joku juoma ja ruoka ja puhelin ja laukku ja sit mulla oli se pyssy vielä, niin se oli niinku työmaa. Mut siis gorgeous, upea mimmi. Ja sit kun sä oot vielä brune, niin sit tää sopii ihan täydellisesti. Kiharat. Jos sulla olisi vielä kiharat hiukset. Kato säkin. Siis toi on semmonen asu, jota voisin low-key käyttää vapaa-ajalla. Joo, mäkin. Joo. Jos mulla olisi tämmönen, toi olisi mun päiväasu. Mä menisin kauppaan tossa myös. Oh my, mitä tässä tapahtuu? Tässä on taas jotain sirkuspellejä. Niin sä oot toi keskimmäinen. Punaiset hiukset. Noi housut sopii tämmöiseen pelleteemaan. Ton takin mä ehkä, mut ehkä sen takin alla on jotain tohon asuun kuuluvia juttuja. Hyi, tää on kyllä pelottava. Kaikki nämä pelleaiheiset jutut on pelottavia. 2,5/5. Okei, seuraavaksi meillä on taas tämmönen piru. Sulla on tommoset minisarvet tuolla niinku päällä. Punainen blazeri. Tää on tämmönen, kun aikuiset juhlii Halloweenia, niin sit pitää olla vähän semmonen hillitty. Mutta tää on tosi niinku classy. 3/5. Mitä tässä tapahtuu? Okei, seuraavana meillä on tämmönen lääkäri. Tää on ihan sairaan hyvä ja niinku kekseliäs asu. Sitten tässä valkoisessa jutussa on tommosia niinku kädenjälkiä. Mä annan tälle 5 kurpitsaa. Mikä tää asu niinku on? Siinä on zebrakuvio ja leopardikuvio ja sitten Adidas-verkkarit. Mun mielestä ainoa järkyttävä asia tässä on toi asukokonaisuus. Voinko mä sanoa tolleen? Mikä tää niinku... Mun mielestä tässä ei ole niin selkeä teemaa, niin sen takia mä annan 1. Mutta kiva, että pojat pukeutuu myös Halloweenina. Olis mä ilkeä? Tää on ihan kauhea asu. Voinko mä antaa 0 tälle? Okei, nyt mä annan ekan 0, koska tää ei liity mitenkään Halloweeniin. Next. Meillä on tämmönen pelottava kummitustyttö, jolla on tommosia naarmuja täällä. Tää on hieno ja tää on myös pelottava. 3,5/5. Sassy! Meillä on sassy mimmi täällä.
Tähän mä kaipaisin ehkä vielä enemmän jotain. Joku vaikka viitta ehkä. Vähän ehkä punaista huulipunaa. Mä rakastan tätä energiaa kyllä. Mitäs mä antaisin tälle? Mä annan tälle 2/5, koska mä olisin kaivannut vielä jotain vähän enemmän. Meillä on joku tämmönen massikeisari. Se on tommonen tiikeritakki ja tommonen hattu päällä. Mä en tiedä mitä tää niinku esittää, mutta tää näyttää niinku, että se haluu näyttää varakkaalta, kun sillä on kultaa ja kaikkea. 3/5. Joo, tähän sopisi semmoset hessuhopokengät. Tai sit semmoset kengät, joiden kärki menee silleen tälleen. Sitten meillä on jokeri. Mä luulin, että jokereita olisi tullut paljon enemmän, mutta tähän on oikeasti panostettu. Kynsilakka sopii tähän tosi hyvin. Taas on hyvännäköiset Halloween-bileet, koska siellä on Halloween-koristusta laitettu vähän tuohon pianon päälle. 4/5. Tässä on blurrattu naama. Mä ihmettelen vaan, että mikä tää niinku on. Näyttää, että sillä on niinku mustat vaatteet. Onks tää teletappi? Onks tää niinku musta teletappi? Mikä muu tää ois kuin musta teletappi? Mä annan sulle yhden, koska mä en tiedä mikä sä oot. Tää voisi olla vaikka henkari. Sit meillä on seuraavaksi tämmönen pelottava nukke. Tääkin on tosi creepy ja tässä on panostettu tähän. Mä annan 5/5. Tässä on oikeesti panostettu. Ja mua oikeesti pelottais, jos tää tulis vastaan. Tää on slay-luukki oikeesti. Toi on ihan tommonen verinen mimmi. Tää on hyvä luukki. Tää näyttää niinku söpöltä, mut sit sä oot kumminkin niinku teemaan sopiva. Ja toi on niinku mukava. 4,5/5. Mut mä kaipaisin vielä enemmän jotain niinku teemaa tähän luukkiin. Sitten on mun kuva. Miksi mun kuva tuli täältä vastaan? Legit, onks joku lisännyt tänne mun kuvan? Okei. Mut siis legit, tiiäks joskus joillakin oli koulussa joku tiiäks naamiaispäivä. Ja joku lähetti kuvan, että se oli pukeutunut muks. Mut silloin mun tyyli oli ihan erilainen. Silloin oli tiiäks semmoista pampulapanta päässä. Silloin oli tyyli Marimekon semmoinen raitapaita, kun siihen aikaan tiiäks mä käytin semmosia. Se oli ihan läppä. Sitten mulla on yksi tuttu, joka on siis ihan sairaan hyvä tämmöisissä asujutuissa. Tää on joku tämmönen, onks tää Zelda? Näyttää ainakin ihan Zeldalta. Ja sit sillä on tommoset menninkäiskorvat. Ja tässä on niinku jokainen detail ihan täydellinen. Mä en edes tiedä, mistä saa näin hyviä niinku asuja. Tälle mä annan tietty 5. Ja sitten tää toinenkin kuva. Tästäkään mä en tiedä, että mistä tää hahmo niinku on. Mutta tässäkin on ihan sairaan hyviä details. Ja noi korvat on taas ihan niinku täydelliset. Ja sit kattokaa toi kaulakoru. Se siis niinku hohtaa. Ja mikä toi kirja vai mikä juttu silloin kädessä? Voiko tämmösiä asuja niinku tehdä itse vai onko tää tilattu jostain? Tällekin mun on pakko antaa 5 kurpitsaa. Tässä oli kaikki teidän asut. Kiitos kun lähetitte niitä mulle ja saitte vähän inspiraatioa teidän Halloween-luukkeihin. Mulla on vielä teille yksi yllätys. Nimittäin mä ajattelin arpoa teille vähän Halloweenin kunniaksi Lushin tuotteita. Sä pystyt osallistumaan tähän arvontaan sillä tavalla, että sä kommentoit tonne alas jonkun Halloween-aiheisen emojin. Ja teillä on 6.11. asti aikaa osallistua tähän arvontaan. Mä rakastan itse Lushin tuotteita. Mulla on tosi moni näistä itellä käytössä. Esimerkiksi tämmönen body spray. Tää on oikeesti ihan huikee. Sitten täällä on vähän lip scrubia, löytyy suihkugeeliä, kasvonaamioa. Ja mä oon niin iloinen, että mä saan arpoa tän paketin teille. Kiitos kun katsoitte tän videon. Me nähdään ensi videossa. Ja kattokaa tän mun hämähäkkiä vielä. Toi on siis ollut mun asunnon katossa. Niin nyt Halloweenin se niinku sopii tähän teemaan. Se sanoo teille, että tykätkää tästä videosta. Kiitos kun katsoitte tän videon. Me nähdään ensi videossa ja hei hei!